Joo, eli minä olen tehnyt tämmöisen jalostustyökalun koirille ja tässä tämä on ristinen renki. Jalostustyökalussa on ahkera, se tekee paljon töitä ja helpottaa paljon katselua, että kun koiranetistä ja muualta rupeaa jotain vaikka polvivikaa metästämään, niin siinä saapi aika paljon selailla ja varmaan paljon jää huomaamatta. Tällä olisi niin kuin tarkoitus nähdä nämä helposti. Tässä on tässä varsinaisessa ohjauspaneelissa, joka on käyttäjälle tarkoitettu, niin 3 erillistä osioa. Tässä on sukutaulujen tekeminen. Siinä on niin joko nimellä haku tai sitten jos sulla on valmis rekisterinumero, niin sitä voit käyttää. Ja sitten on sukutaulu yhdistelmälle samalla periaatteella nimellä haulla tai tuolla rekisterinumerolla. Sitten on tämä jalotusoptimointi, niin siinä haetaan nartulle uroksia ja niin myöskin samalla periaatteella tämä kuva voi tuolla nimellä tai rekisterinumerolla suorittaa. Ja tämä ohjelma, siinä on 2 mahdollisuutta, joko itse annat ne koirat ihan yhdestä ännään, naputtelet ne koirat sinne ja sitten on se, että ohjelma ehdottaa sulle. Siinä voi priorisoida niitä koiria, että mitä ominaisuutta painottaa, onko käyttöominaisuuksia, silmä, polvi, epi, niin se plärää ne koirat sitten siihen järjestykseen siltä, että niitä on helppo sitä alkupäästä katsoa, että löytyisikö sopivaa. Aloitetaan tämä homma nyt tällä sukutaulupuolella, eli haetaan sukutaulu, tuossa se on tämä osio täällä, niin nimellä. Eli anna koiran nimi, se kun et tiedä, niin sanotaanpa nyt vaikka, että Poka. Sieltä tulee lista koirista, jotka on Poka-nimisiä ja sitten on numero vieressä. Tämä on tämä Savottakämpä Onnenpoka tällä kertaa. Mulla syönissä se on numerolla 4, niin panen tuohon numeron 4 sitten. Ja OK. Niin silloin se lähtee kelaamaan tätä 4 sukupolvea tuossa. Tässä on Pokaan tuo sukutaulu sitten 4 polven tärähtää tähän. Ja tässä on tämmöinen väri vähän, että tässä näitä eri ominaisuuksia esitellään eri väreillä, että tarkoitus on, että tuo silmä hakeutuu nyt sitten näihin sekä punaisiin että vihreälle puolelle ja vähän semmoisen, että rupeaa näkemään, että mistä päin tämä riski niin kun lähtee kasaamaan ja niin päin pois, tai sitten pelaavuus. Tässä niin kun näkyy sitten nämä luvut, epi, silmä, polvi, käyttö ja sitten on tämä sukusiitos 8 polveen ja tähän tulee sitten merkinnät tälle alueelle. Tällä nyt Pokalla ei vielä täällä muuta merkintöjä ole, mutta kuin näitä käyttöominaisuusmerkintöjä. Eli käyttöominaisuusmerkinnät tuolla on listattu koirat, jotka on käyttövalioita ja nyt tässä näkyy niin kuin suvussa olevat käyttövaliot. Eli se on itse IVP, niin se on itse käyttövalio ja vanhempi, jompikumpi vanhemmista on käyttövalio ja puolisisar. Ja sitten isällä on kun katsoo, niin puolisisarmerkintä polvipuolelta ja sitten käyttöpuolelta on merkinnyt IJ7, eli itse on käyttövalio ja 7 jälkeläistä. Ja emällä on myöskin tyhjät nämä muut, mutta IPJ3, eli itse on käyttövalio ja puolisisar ja 3 jälkeläistä. Tämmöinen on tämä sukutaulupuoli. Ja palataanpa sinne ohjauspuolelle takaisin ja ruvetaan katselemaan yhdistelmää sukutaulua. Eli laitetaan nyt sitten tästä nimellä, haetaan taas ja tämä kysyy tätä uroksen nimeä, niin laitetaan siihen vaikka taas niin tuo Onni. Tulee pitkä lista onneja ja bonnieita ja muuta mitä siinä nyt onkin. Ja täältä nyt sitten numeron perusteella katsotaan tuo
minun onni, se on numerolla 22 ja siitä OK. Sitten se kysyy myöskin narttua. Niin katsotaan sitten narttu, niin Hilla. Se on sitten täällä, pitäisi löytyä. Täällä on paljon hilliä ja killoja. Otetaan sieltä nyt sitten joku hilla essiin, niin pannaan vaikka tuo viimeinen 30 sieltä. Oli tarkoitus hakea Halla, mutta panin Hillaksi, niin ei löytynyt sitten poka äiti. Eli näytetään 4 sukupolvea. Ja siinä tuli tämä Onni ja Silvan taulu. Tässä on huomattavaa tässä yhdistelmässä, kun näet, niin täällä on käyttöpuolella VP, eli isä on käyttövalio ja, tai äiti, se tulee silloin, siinä ei tule sitä numeroa, ja puolisisar, mutta sitten on myöskin epipuolella on puolisisarmerkintä. Täältä sitten jos haluaa selata tuolla sukutaulussa, niin täältä voi rekisterinumero hakeutumalla ja siitä klikkamalla 2 kertaa, niin tulee sen koiran tämä sukutaulu näkyviin. Tällä lailla pääset selaamaan sitä hommaa. No palataanpa tuonne ohjauspuolelle takaisin ja sitten katsotaan tämä jalostusoptimointi, niin katsotaan sekin myöskin nimellä. Annetaan nartun nimi, niin laitetaanpa se nyt sinne se Halla. Ja täällä tulee lista halloja. Savottakämpä Halla on tämä pokan tuo äiti ja pannaanpa se sinne, kun se on numerolla 16. Sitten tässä kysytään, että haluatko syöttää ne itse vai ohjelma ehdottaa. No voimme panna vaikka tuo ohjelma ehdottaa 2 tuohon noin. Ja sitten kysytään, että montako ehdotusta haluat, niin ei nyt hirveitä laiteta tähän, niin laitetaan nyt vaikka 10. Sitten se voit antaa tekstinä tuon prioriteetin, niin minäpä laitan sinne nyt tuon 4, eli käyttöpuolen, niin sitä painotetaan tässä. Ja montako sukupolvea, se on se 5 tuossa, antaa se mennä. Minimi-ikäurauksille voi antaa, tuossa se on 2. Sitten maksimi-ikäurauksille voi antaa, se on 10. Ja nyt niin tulee tämä, napsahtaa nämä merkinnät tänne. Täällä on varmaankin joku puki, täällä SP-merkintä täällä käyttöpuolella, että sitä täytyy vielä seurata. Eli näin. Tämä on kuitenkin periaate tässä ohjelmassa tällä lailla. Tämä nyt on koekäyttöasteella mulla ja mä koitan noita pokeja ja muuta sieltä metästellä pois, että tämä olisi mahdollisimman varma toiminen. Täällä on tämä osio, mikä tässä nyt esiteltiin, niin tämä on tämä käyttäjän versio, mutta sitten tässä on muuta tuolla sivussa, jolla ylläpitää ja pitää tätä yllä. Siellä on nämä epi- ja palovi- ja silmä ja nämä laskennat suoritetaan siellä ja tuommoinen per laskenta, niin 1 laskenta siinä vie jonkun ehkä 5 minuuttia. Sinne lisätään sinne ohjelmaan vaan sairaan tai käyttövalion rekisterinumero ja sitten ajetaan se ajo, niin silloin se päivittyy tuonne tietokantaan. Tämä on niin kuin tarkoitettu silleen visuaaliseksi, että se niin kuin helpottaisi tuota hommaa. Ja
niitä eri priorisointeja, joita itse kukin haluaa, niin sinne on koetettu rakentaa. Tämä on helppo. Tässä on tämä moottori tehty sillä tavalla, että tämä on helppo niin kuin vaihtaa rotua sitten tuonne, kun vaan sen tietokannan ja nämä sairauslistat vaihtaa ja tekee nämä päivitykset, niin tänne voi ajaa eri rotuja sisään. Se on tärkeä se tietokanta olla. Suomen pystykoruilla mulla on tällä sisässä yli 90 000 koiran tietokanta ja Pohjan pystykoruilla 15 000 koiraa on tuossa mukana. Siinä on suomalaisia ja ruotsalaisia, jonkun verran tanskalaisia ja norjalaisia, mutta pääosin Suomen ja Ruotsin koirat. Tuossa käyttövaliohommassa eikä tuolla sairauspuolellakaan mulla ei vielä noita tietoja Ruotsin koirista. Tätä lähinnä olen tuolta Koiranetistä onkinut nuo tiedot mitä on, ja nekin on vielä vähän vajaavaiset viime vuoden osalta, että vanhaa tietoa, että ne minä vielä päivittelen tuonne myöskin, että kyllä tässä vielä hommaa on, mutta tämä on tämmöinen niin kuin esitelmä vaan, miten tämä hommas kulaa.